Hei! Minä oon Iikka. Terve, mä oon Lisu. Tää on Iikka ja Lisu ihan paras pelisarja ja tänään ollaan vähän niinku täpinöissä, siis innossaan, kun tämänpäiväisen pelin aihe on semmonen, missä tosi monet pelaajat tykkää, nimittäin... Hitler! Ei kun Star Wars piti olla tänään. Ai! Star Wars Bounty Hunter. No ehkä seuraavassa jaksossa. Ei. Star Wars Bounty Hunter. Ooh yeah. No huhhuh. Wow. Disorder and corruption run rampant. Mä luulin, että and cookers run rampant. Niin tää on joku nyt joku... Oho, nyt no, siellä on Jango Fetti. Jango Fetti on vähemmän tunnettu veli Konfetti. Se on vähän semmoinen flamboyantti kaveri, se Konfetti. Se tulee niin, joo! Jaha. Oho. Nyt. Heti isolla rehennellä. Joo. Nyt täytyy kyllä pelin vakuuttaa. Okei. Okay. Oi jumala. Oi. Ota nyt. No niin, herra jestas. Nämä on edelleen inverset nämä kontrollit. Miten? Ai niitä ei voi tässä vaihtaa. Ei tietenkään. Mitäpäs sitä? Se on ihan huijaamista. Nyt tuosta tuli joku döp dö. Joo, käytä sitä döp dö. Oho. Kokeilpa nyt laittaa döp dö. Ei. Vaikuttaa vähän huonolta. Ihan niinkö? Joo. Star Wars. Tämäkin on tämmö... Huhhuh, mitä spektaakkelia tämä on. Cutting Torch. Oho. Wow, no niin. Amazing. That's kinda cool. Press down to drop. Uh-huh. Täällä on näitä rottia, joita on tuolla tatoinillakin. Mitä mä ihmettelen, miten tässä on niinku interplanetaarisia lajeja? No niitä alusten mukana just nimenomaan. No niinpä tietysti. Niin, että joo, no niin joo. Mutta hei, entäs jos mä leikkaan sille... Hei! Ei. Kyllä mä vaikka sun pitää mennä hississä, jos jotain vaan odottaa pitempään siellä, niin sit se lähtee. Ehkä sä oot oikeas. Mä oon niin väärässä, että mä oon hävettävä. Eikö mun mielestä on ihan hyvä jakso ehkä. No mutta en nyt voi jäädä tähän. Hei, mutta entäs mä leikkaan tähän sen rei? En leikkaa mitään, mihinkään. Aja. Täällä on vaan tämä huone. No en mä, mutta en mä käy kyllä nyt. Pitääkö meidän kokeilla aloittaa tämä alusta? Mitäks tämä on vaan joku bugi? Restart level. Haluatko sä myrkittää no, sitä? Joo, totta helvetissä. Joo. No vaan nyt perkele heti seinällä, niin ihan... Ja sitten mun täytyy tällä tosi intuitiivisella räiskinnällä räiskiä sitä vähän aikaa kattoon. Ei saakeli minun pylly. Pyllyni. Star Wars. Nyt se on done. Back to the pit. Yes. Mutta niin. Siis... Hei, mikäs... Hei! Aha, okei. Okay. Käy Vittu mä rakastan sit mun se kohtia pelissä. Ai, no niin, Jeff. Äsken monta kertaa menit vaan. Oho, mille? Joo, tuli pelkästään. Joo. No näitä on kyllä liikaa. Ja mua on vain yksi. Vaikka olen mahtava pyssysankari. Wow. Miksi sä annat tän mulle? No, sä saat kokeilla sitä. Saan. Kiitos. Et mene mihinkään. Mä vaan ajattelin lähteä pois. Tämä on hirviä tämä grafiikka. Niin. Aivan kauhea. Oho, sikapossi. Oi tu. Okei, nyt mä skannaan tämän paskia. Näin. No bounty posted. Niin joten mä vaan murhaan sen muuta vaan rahan takia. Ja nuo jätkät, ne jää johonkin juoksumattoon jumiin.
Joo, ei. Kattokaa, kun mä oon sen voltin. Jätkät. Ja näkö, minkälaiset sivut taas voltit. Niin joo, aina kun niin. Kuoli. Joo, niin mäkin yritän sille, että mä kuolen. Viimeisillä voimilla teen tämmöisen sivuvoltin. Se, se on mun tavoite. Mä siis laitan itse vanhoilla päivinä, mä laitan omaan lantioon pienen räjähepanoksen. Sitten kun mä kuolen, niin mä sitten se räjähepanoksen ympäri. Joo. Tietysti duunissa on vaikea pitää itse tikissä, niin. Mutta pitää hyödyntää mahdollisuudet, että vaikka vetää leukkoja, sitten on meidän karmeissa. Niin, ja välillä vähän roikkuu, ja sitten pitää työkalut käsissä. Sattuuhan tämä ihan vituisti, kun me koristamaan näin. Eikö kukaan vaatinut multa tätä? Ei kukaan näe, mutta mä tiedän itse, että mä laitan itseäni lujille. Just noin minä halusinkin kyllä tämä oli mulla mielessä. No siinähän se ihan kato, kun pääkin osuu siihen. No niin, mutta ei saada kiinni siitä. Kun... Mm. Ja sitten mun tarvii vaan... Oh, noin kato. Tämän takia kato niitä vedetään niitä ovenkarmille. Sitten kun tulee tollanen tilanne, niin sen pystyy handlaa. Oh, jos... Mitä näyttää, kun ihan ok kuolla? Niin, se on sitä. Mun mielestä oli mahtavaa, että näkymin tätä äijä, niin kun tämä juosi tuohon seinän sisään. Noin yksi kolmannes siitä oli se. Joo. Tää on... Tää on kato ampumarata. Oh. Nyt tilanne kääntyikin kuin toisin päin. Mä olin ampulta kanssa. Tables have turned, boys. Oliko siellä joku räjähtävä tynnyri? No. Mutta se ehkä... Eikö mun jäppä däppä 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 däppä. Se onkin röppä. He's a good guy despite the way he smells. Ai tämäkään. Enpä kyllä tiiä. Mä oon tommosen kanssa ollut kerran. En sillä lailla. Varmasti olet nimenomaan sillä lailla. Meneekö, että Jango Pet nussii jotakin avaruusetöä? No ihan varmasti. Onko tämä kanonia vai onko tämä niitä laajennettua universe? Mitäs mun nyt piti tehdä? Mitäs mä ammun tuota? Ja kukas tuo? Minä Pasi. Kato. Hei. Kato, se voi mennä olemaan. Kiitos Pasi. Pasi Power. Mahtavaa. Jos mä jäisin tänne, niin sitten mä otas tehdä niin, että minä oon sillä pöydällä ja minä oon sillä pöydällä ja vaikka mitään voi tapahtua. Se luistelee tuon. Vaihdettaako me tässä välissä housu? Tää on joku tämmönen galaktinen kaupunki. Tää ei mä kujo... seurata sitä. Mut sitten tietysti kannattaa itekin myös ampua. Kato, se kato, puhuu. Ooo, oh, motherfucker, joo. Oho, se on vieläkin. Jätkät vaan kierrättelee pois tieltä. No kiitos. Haluatko sä pelata? No... The most amazing parts of the prequel trilogy presented to you by the LucasArts finest, smartest and brightest. Jumaliste, me ollaan taas jumissa jossakin ruskiassa komerossa. Katosta lattia, pantan paska. Ampuu ketä siviili, sattuu. Se on siviili. Niin, ampuu ketä sattuu. Sillä on niin väli. Nyt sä oot itse täällä. Eikö tää on joku eri monttu? Vittu. Aina on joku monttu. Eikö kaikki se tämmöset tähtiseikkailussa, niin mä lopulta, niin mä haluan kuitenkin aina viemäriä sitten. Että eninkään se maailman tutkiminen tai mielenkiintoiset olennot. Haluat nähdä minkälaiseen paikkaan tämän galaksin paskat. niin. Tästä saa hyvää kuvaa tästä pelistä. Nimusia myöten paskassa peli. L1 to jetpack. Oh, so nice. Nyt sä voit lentää täällä paskalaatikossa. Niinku kärpäne olisi kasvanut toukasta aikuisesti. Joo. Paskaa, se syö sinne. En mä sitä mihin mä lentäisin. Eiköhän tämä riitä, saatana. Joo. Kirjaimellisesti. Ei saa kirjaimellisesti, minun pylly.
pyllyni. Pylly. Pylly. Kipua. Sitä tunneen pyllystäni mun. En tarvi persekipua, niin mitään palladeja. Niin, mutta sulla oli persekipua.